ilman bluesia ei olisi rockmusiikkia eikä ehkä välttämättä jatsiakaan. Blues on siis monen asian alku ja juuri. Blues on myös musiikkia, jota vedetään tunteella eikä tekniikalla. Joillekin bluesista saattaa tulla mieleen se sama iänikuinen kolmen soinnun renkutus, joka alkaa sanoilla When I woke up this morning, mutta toki blues on paljon paljon muutakin. Suomessa on laadukasta bluesia tehty jo vuosikymmeniä, ja vaikka samat nimet ja naamat tuntuvatkin veivaavan bluesia vuodesta toiseen, niin kyllä tuo musiikkityyli löytää aina uusia tekijöitä ja kuuntelijoitakin. Elävässä arkistossa tänään suomalaista bluesia kolmelta eri vuosikymmeneltä. I can wash out 44 pairs of socks, I have the man out of line. I can start an iron, two dozen shirts before you can count from one to nine. I can scoop up a great big dipper full of lard from the dripping can. Through the skillet, go and do my shopping back before it melts the pan. Cause I'm a woman. Seuraavana kuullaan kotimaista bluesia, mutta sitä ennen pari tiedotusta. Ensinnäkin, onko kellään A-huuliarppua täällä? Tuo tänne heti. Hyvä. Aplodeja. Ja... Ja sitten toiseksi, onko sulla? Me hakke. Onko se A-harppu? Ja sitten väliajalla on Blues Newsia, jonka kannessa on Johnny Littlejohnin kuva. Niin saatavissa tuolta Narikasta ja mahdollisesti muualtakin. Got letter this morning, how do you reckon it really said? Hurry, hurry, my girl you love is dead. I got a letter this morning, how do you reckon it read? Mielestäni blues on ajankohtaista aina ja toisaalta se on aina ajatonta, jolloin on sidottu aikaa tai muotivirtauksia.
Onks mulla blues? Onks mulla blues? Rakkaani, mennyt on, mulla on blues. Yleisradio on siis vuosien ja vuosikymmenien varrella vieraillut useissa eri blues-tapahtumissa ja konserteissa. Tänään Elävä arkisto on blues-kaupunki Järvenpäässä, jossa tapaamme kohta erään pitkän linjan blues-muusikoistamme. Hän on yhtyeensä kanssa tehnyt jo yli neljännes vuosisadan niin omaperäistä ja monitahoista musiikkia, että en ole varma, voiko sitä edes bluesiksi kutsua. Hani Bieli, Aija Puurtinen odottaa meitä tuolla sisällä ja on valmis kertomaan näkemyksiään ja kokemuksiaan Suomi Bluesista. Kuinka sä löysit bluesin tapahtuksen kuuntelemisen vai itse soittamisen myötä? Kyllä se niin kuin lopullisesti tapahtui itse soittamisen myötä, että kyllä mä jotakin tiesin. Mulla on paljon tämmöisiä, mä oon isosta perheestä kotoisin ja täältä häntä päästä ja mun vanhemmat sisarukset on kuunnellut musa, että esimerkiksi kuuntelemalla ison veljen Jimi Hendrix-levyjä, se oli niin kuin mulle semmoista bluesia, mitä mä lapsena kuulin. Mutta sitten tietysti meidän bändin kitaristin kautta tuli sitten tämmöinen lopullinen aivopesu ja sitten soittamisen myötä erityisesti. Tuntuiko blues heti niin kuin omalta musiikilta vai pitikö sen kanssa jotenkin painia? Mä voisin sanoa, että musiikki on tuntunut omalta. Et kyllä mä teen paljon muutakin musaa, mutta kyllä mä sanon, että semmoinen musiikki, missä mä koen, että on fiilistä, ja on myös muita musiikkityylejä, joissa on niin kuin mua koskettavaa fiilistä paljon. Että kuuntelemalla tietysti se skaala on laajempi, mutta itse soittamana tai laulamana niin se ei ole tietenkään ihan niin laaja. Mutta kyllä mä voin myöntää, että tämmöinen blues-gospel-pohjainen musiikki, niin kyllä se niin kuin kolahtaa. Voiko bluesia ylipäätään määritellä, koska jatsiahan ei voi määritellä, sehän on niin kuin alati laajeneva käsite tavallaan, että on niin tosi vaikea määritellä, mikä on jatsia ja mikä ei. Koskeeko sama myös niin bluesia? Niin, sitä, että mikä on niin kuin todella puhdasta bluesia, niin sehän on kuulijassa. Että miten puristinen kuulija on, niin se voi olla hyvinkin niin kuin askettisesti suhtautua, että on vaan joku tollainen maalaisblues, aitoa bluesia tai Chicago blues. Että paljonhan musa, missä on blues-fiilistä. Ja jos on sitä fiilistä, niin se on mun mielestä enemmän blues kuin joku sellainen kaavamainen niin kuin bluesin soitto. Että se ei ole bluesia. Että siitä pitää olla aina jotakin omaa. Okay. Jotakin niin kuin alkuperäistä. Oli sitten Suomesta tai Mississippistä kotoisin. Eli fiilis on niin kuin tärkeä? Kyllä se on tärkeää, joo. Ja sun täytyy, vaikka sä soittaisit cover-biisejäkin, niin sun täytyy päivittää ne biisit. Sun täytyy päivittää ne niin kuin sun omaa elämää ja siihen aikakauteen, missä elää. Jos ajatellaan kautta vuosikymmenien tärkeimpiä suomalaisia blues-muusikoita, niin sun pitäisi luetella vaikka viisi, niin ketkä olisi sun mielestä tärkeimpiä? No, Dave Lindholm on ihan siis selkeästi. Ja sitten tietenkin tämä lahtelainen niin kuin koko bändi Chicago Overcoats, joka on varmaan luonut sellaisen perustan suomalaiseen bluesiin. No friends left. Just go free. Ja sitten tästä bändistä irtautunut Pepe Ahlqvist, joka on sitten jatkanut omana niin kuin omalla urallansa ja sitten vienyt sitä asiaa eteenpäin, mutta jos viisi on, jos lähdetään nyt neljästä, että hypätään, sanotaan, jos ajatellaan, että Pepe Ahlqvist on ollut tuossa 80-90-luvun taitteessa aika merkittävä niin kuin edelläkävijä, niin kyllä mä sitten sanoin, että 2000-luvulla on ollut Jussi Raulomo, eli Joe Buddy, joka on mun mielestä ehkä kaikista mielenkiintoisin. Captain Murphy now, hey, you better like what the big chief say, hän on tavallaan tehnyt bluesissa sitä, mitä mun mielestä pitää tehdä, että on tehnyt oman näköistä ja vienyt, yhdistellyt myöskin erilaisia tyylejä ja omaa soundia ja tulee niin kuin semmoista tulevaisuuden bluesia. Viides voisi olla vaikka Esa Kuloniemi.
No jos vedetään kotiin päin, niin sanotaan Esa Kulmunin. Se, mikä Honey Bee and the T-Bossissa on niin kiehtovaa, on se, että jos nyt voi olettaa, että on olemassa semmoinen asia kuin perinteinen bluesbändi, niin te ette todellakaan ole niin koskaan ollut sitä, vaan niin kuin, teidän musiikki on aina niin kuin rönsyyli johonkin suuntaan, että on se sitten niin kuin karagea tai surffia tai ihan mitä tahansa. Mistä moinen johtuu? Sitä on vaikea sanoa, koska kun me on aloitettu, niin se on ihan alun pitäenkin siinä ollut tämmöistä hajontaa, että ehkä se on joku tämmöinen levottomuus tai uuden hakeminen. Niin kuin yhdistellä vanhoja asioita uudella tavalla. Et ehkä se on liittynyt siihen, että se ei ole mitenkään tietoista ollut. Ja jossain vaiheessahan se meni ihan jopa tällaiseen elektrovaiheeseen. Ja nyt me on palattu taas vähän lähemmäksi niin kuin sitä alkuperäistä Honey Bee and the T-Bonesia. Sain tullaan niin kuin blues-musiikin kuuntelijoita tai blues-faneja noin yleensä. Näin vuosikymmenien saatossa, niin onko tämmöinen puritaanisuus vähentynyt? Onko teitä esimerkiksi alkuaikoina jotenkin haukuttu anti-bluesiksi tai jopa myöhemmin? No meitä on aina haukuttu ja kehuttu. Eli on hirmu voimakkaasti just tämmöiset puristit. Ei ole pitänyt meistä, koska me on oltu niin open musiikille. Mutta mä sanoisin, että nykyään on niin kuin avoimempaa. Et ei ole niin semmoisia kuppikuntia blues-piireissä eikä yleensäkään musiikkipiireissä. Millaista on olla bluesmuusikko Suomessa? Onko se muuttunut vuosien varrella? Semmoinen niin kuin jammailuperinne on poistunut. Sitä ei ole. Että se on myös jazzmusiikin puolella sama juttu. Ei ole tämmöisiä jamipaikkoja enää. Mitä esimerkiksi 80-luvulla oli paljon, että mentiin. Oli joku viikonpäivä, että sitten muusikoita vaan kokoontui sinne jammailemaan. Jos tarkastellaan niin kuin ulkopuolisena tätä bluesmuusikkopiirejä, niin jotenkin tuntuu, että siellä niin kuin vuosi vuodelta niin kuin toistuu nämä samat naamat, on siellä sitten Silvennoinen ja Ahlqvist ja Raittinen ja kumppanit. Onko Suomessa blues-piirejä tavallaan, että te olette niinku yhtä samaa perhettä? En mä nyt sanoisi, että me yhtä samaa perhettä ollaan, mutta kyllä kaikki tuntee toisensa vahvasti. Että ei ole ehkä niin voimakkaita koulukuntia kuin aikaisemmin. Ja mun mielestä on niin kuin tämä vanha kaarti, mihin kuuluu just Ahlqvist ja Raittisen Epuut ja tällaiset. Ja sitten on sit siitä askel alaspäin on niin kuin esimerkiksi Honey Bee and the T-Bones vähän nuorempaa. Ja sitten tulee ihan nämä teinit, eli alle kolmekymppiset. Tuleeko Suomessa tarpeeksi sun mielestä uusia blues-kykyjä, blues-muusikoita? Ja kannatko jotenkin huolta bluesin jatkuvuudesta Suomessa? En mä kanna huolta. Jos joku on hyvä, niin se jatkuu muodossa tai toisessa. Että siitä niin kuin siirtyy jonkinlaista sävyä. Että se sävy tai fiilis siirtyy johonkin muuhun musiikkityyliin tai sitä hyödynnetään. Mutta kyllähän niin kuin blues-muusikoita on koko ajan. Sitten on vähän tällaisia niin kuin radikaalempia, että tulee joku, mikä tää on, se Cosmo Beat Machine, jossa on niin kuin hyvin anarkistista ja vähän semmoista samanlaista henkeä, mitä meillä oli alkuaikoina, niin että tommosia bändejä tulee ja ne on ihan, voisi olla esimerkiksi mun poikia, sen ikäisiä kundeja. Musta se on niin kuin mahtavaa. Että kyllä niitä niin kuin silloin tällöin putkahtaa. Ja sitten jos tämä musa kuolee, tämä tyyli, niin sitten se on itse aiheutettua, että se ei ole uudistunut riittävästi. Progemuusikoilta kysytään hirveän usein, että onko niiden mielestä tärkeämpää tavallaan kunnioittaa sen musiikkityylin perinteitä vai pyrkiä koko ajan uudistumaan ja kehittää uusia asioita. Mitäs bluesissa? Bluesissa on tärkeää tuntea ne perinteet. Mun mielestä se on niin kuin hyvin niin kuin tärkeä asia. Ja sitten sä tuot sen aikakauden esimerkiksi soundimaailmaa tai sitä kulttuuria, missä sä elät, niin sitä siihen mukaan. Mutta ilman niitä perinteitä, niin täytyy olla juuret jossakin. And now we're going to change the pace and try to put you in the real mellow place in the alley. Thank you.
early in the morning, when the little cuckoo crows for day. It was early in the morning, when the cuckoo crows for day. I got up and looked out the window. I seen my little sweet thing walk away. I was begging, baby, please don't leave me. Oh, little girl, don't make me cry. I was begging, baby, don't leave me. Oh, little girl, don't make me cry. You know she just looked over her shoulder and told me, a little maid, I don't care if you die. Harrasteena musiikkiteemalla. Ja harrastettava musiikin laji on Amerikan syvän etelän blues. Ja pääsimme seuraamaan tätä tapahtumaa Jyväskylään, missä toimittajamme on käynyt seuraamassa tapahtumaa Blues Live 82 ja kertomaan teille siitä, mitä siellä oikein tapahtui. She gone jumping child, tell old baby lady man, I can't walk in my car and travel all very much.
child can be satisfied. Our child can keep on crying. Well, baby, I'm all alone. Well, baby, I'm all alone. I ain't had no loving since my baby been gone. Honeybee and the D-Bonesin ensi esiintyminen telkusta löytyy vuodelta 1983. Ainakin Yle arkistojen mukaan voi olla, että te olette olleet aikaisemminkin jossain, mutta tuskinpa. Ei, koska se sijoittuu just niihin aikoihin, kun bändi on perustettu. Joo, ja Diving Duck oli silloin biisi. Mitä sä muistat tuosta taltioinnista? Mä muistan siis kokoonpanon, koska se oli vähän poikkeava. Meitä oli 4 silloin. Meillä oli myös kosketinsoittaja. Eli se oli ihan tämä Honeybee and the D-Bonesin niin kuin varhaiskokoonpano. Ja siinä oli Lähdetuoman Markku koskettimissa ja se oli ainut vuosi, kun hän oli mukana. Sen jälkeen me on oltu trio siitä saakka. Mun mielestä me oltiin 2 kertaa hittimittarissa. Mä muistan tämän toisen erityisen hyvin, me vedettiin Shake Your Money Maker. Ja siinähän oli sellainen tilanne, että yleisö sai äänestää. Ja olisiko 1 tai 2 pisteellä Eppu Normaali voitti meidät. Se Shake Your Money Maker, vanha niin kuin todella niin kuin klassinen blues-biisi, cover-biisi. Ja siinä tehtiin paljon niin kuin ottoja, mä vedin spagaatit ja treenattiin monta kertaa sitä, kun se biisi loppui siihen. Ja mä vedin spagaatin siinä, että aina että se kamera varmasti pystyi seuraamaan mukana. Siinä varmaan, niin kuin, aina, siis jos ei koko päivää, niin lähes niin kuin, ainakin puoli päivää niin kuin tehtiin sitä yhtä biisiä. Hui, tuolta Hania ja Teenluun kovia miehiä. Jakson lopussa näytetään näyte Yölinja kautta Juiseklubin ohjelmasta, kun kuvattiin vuonna 1987 Tampereen ylioppilastalolla. Joo. Saat valita sitten sen biisin, mutta mitä sä muistat ton ohjelman kuvauksista? Se oli hirveen niin kuin kiihkeä aikataulu meidän elämässä. Me lähdettiin siitä heti keikan jälkeen suoraan Norjan rundille. Meidän ensimmäinen Norjan rundi ja sitten siitä alkoi muutenkin tämä Keski-Eurooppa-kiertely. Niin Juise oli tämmöisessä hyvässä laitamyötäisessä diplomaattinen ilmaisu. Et se oli se yötalo, se oli niinku, me oltu paljon keikalla siellä. Et se oli kiva, koska se oli semmoinen tuttu klubi ja mä en muista kuinka pitkään oli jo tehnyt niitä kuvauksia siellä, mutta musta se oli niinku jengi aina hyviä, kiva fiilis ja sitten siinä oli pientä haastattelua. Et se keikka vedettiin niinku yhteen putkeen ja sitten oli haastatteluosuuksia. Mä en muista, oliko ne ennen keikkaa. Todennäköisesti ennen keikkaa. Mä en ole koskaan katsonut niinku noita vanhoja juttuja. Ei ole vielä niinku pää kestänyt sitä. Et ehkä tulevaisuudessa tulee kasattua noita vanhoja VHS:ia ja siirrettyä ne DVD:lle ja katsottua sitten. Blues ei ehkä koskaan ole ollut se kaikista trendikkäin musiikinlaji, mutta siitä huolimatta se on todella tiukasti juurtunut suomalaiseen maaperään. Lukuisat vuosittaiset blues-tapahtumat, kuten tämä Järvenpään Buista Blues, on tarkasti kirjattu alan dikkareiden kalentereihin, ja blues-muusikoita on valtava määrä. On tutumpia naamoja ja sitten vähän oudompiakin vääntäjiä.
Honey Bee and the T-Bonesin esiintymisiä sekä muita Suomi Bluesin huippuhetkiä löytyy netistä Ylen elävästä arkistosta osoitteesta www.yle.fi/elava-arkisto. Honey Bee and the T-Bones esiintyy TV2:n Yölinja-ohjelmassa Tampereen Ylioppilastalolla ja vuosi oli 1987. All right, ready to roll. Gonna fly.